Tervetuloa kaikille paikalle saapuneille. Tämä on Once in a Lifetime Moment Apille, kun hän valittiin ottelun parhaiksi. Hyvä. Hyvä Api, hyvä. Aplodit. Kiitos. Tällaisia pressitilaisuuksia ei sitten enää ikinä järjestetä. No niin Api, ei onneksi olkoon voitosta 11 Eurajoesta. Tuntuu olla ottelun paras pelaaja. Kiitos paljon ja hei, hyvältähän sain tuntuu. Ei muuta. Hyvältä. Okei, muuttuiko jollain tavalla valmistautuminen normaaliin peliin näin? Oli juhlapäivä kumminkin 101 V ja sitä rataa. Ei muuttunut mitenkään. Se oli kiva, kun pääsi katsomaan junnujen peliä aikaisemmin, niin sai vähän esimerkkiä siitä. Eli sä kävit Kanadassa vuoden ja sitten tulit katsomaan tänne U11-peliin. Kyllä. Okei, hei, ensi viikolla on tuplapelit, UJK, Kuki. Miten tästä lähdetään palauttelemaan ja millainen on ensi viikon treeniohjelma? Viikonloppu nyt tietysti rauhallisesti ja sitten pari treenit ensi viikolla ja kyllä siis palaudutaan, niin ollaan valmiit viikonloppuun. No niin, mitä tää voitto merkitsi joukkueelle? Tässä on kuitenkin suht tasainen rekordi, 5 voittoa ja periaatteessa 5 tappioa, mutta kuitenkin ollaan pudotuspeli paikassa kiinni. No totta kai kaikista pelaajista tuntuu hyvältä ylipäätään aina voittaa ja varsinkin tämmöisessä tilanteessa niin tuolla kopissa on hyvä meininki ja niin, pidetään sitä yllä vaan. Miten meni Kanadan vuosi ihan niin kuin tälleen? Nyt sä voit kertoa kaikille. Miltä tuntuu olla vuosi Kanadassa pelata jääkiekkoa? Todella hyvältä. Oli kans ihan once in a lifetime kokemusta ja erittäin hyvältä. Oli erittäin hauskaa, mutta oli kyllä kiva päästä taas pelaamaan lujakin vaitaa. Okei, eli tässä nyt todistettiin se, että koska se oli once in a lifetime moment, Api ei ikinä pelaa Pohjois-Amerikassa enää. Hän on tullut jäädäkseen. Ei, kiitos Api. Kiitos paljon. No niin, nyt me saatiin sitten lujapäävalmentaja Jussi Mäkelä tähän ehdistötilaisuuteen vielä. Ei, miltä näytti valmentajan näkökulmasta peli? Kuitenkin 11-5 voitto, suht selkeä, runsasmaalinen peli, niin miten näkyy sun silmissä? No, hyvin monivaiheinen. Että varsinkin alku 7 minuuttia oltiin tosi hyvin pelin päällä ja se oli niin kuin meidän Hansin kanssa koko ajan ja päästiin siihen toiseen erään 4-1 johtoon, niin sit niin kuin paloi sulake jostain. Ja ruvettiin kikkailemaan ja hölmöilemään ja tuli ihan semmoista hurlumheikiekkoa ja itsellekin vähän semmoinen olo, että taas niin ottaa pillistäkin joka jätkää. Mutta onneksi se toisen erän loppuun saatiin ne 3 maalia ja vähän se tuska siinä helpotti. Et se oli melkoista touhua se toinen erä. Mutta sitten 3. erä oli semmoinen, voisi sanoa kliininen, että se oli semmoista voittavaa kiekkoa, että ei ollut hätää mistään ja hoidettiin pisteet himaan niin kuin tavoite oli. Okei, viime viikolla oli PKV:tä vastaan matsi, silloin 6-5 tappio, niin miten se vaikutti tähän päivään? No se vaikutti sillä tavalla, että oltiin tasapisteessä sarjataulukossa ja taistellaan siitä että ketkä on siellä 4 joukossa, niin tiedettiin, että viimeiset 4 peliä kun voitetaan itse, niin ollaan niin kuin hyvissä asemissa, niin sen tappion jälkeen käytännössä sovittiin, että viimeiset 4 peliä on meidän hoidettava ja tää oli nyt yksi steppi niistä. Joo, siinä sanoit, että nyt täytyy 4 matsia klaarata vielä ennen kuin joulutauolle lähdetään. Ensi viikolla on tuplapelit, UJK tai joku on. Hiukan korjaan, ei ole. Eikö? Ei. Mä en luulin kattoneeni oikein. No kumminkin. No, teillä on kumminkin seuraavat 2 matsia UJK:ta vastaan ja Kukia vastaan. Miten sen niin matseihin lähdetään? No oikeastaan vähän samalla lailla niin kuin kaikkiin muihinkin, että seuraavaksi lähdetään uuteen kaupunkiin. Siellä on taas piukka peli ja tärkeät pinnat jaossa. Just äsken puhuin siitä, että pitäisi voittaa pelejä, niin se on aika hyvä mittari. Sieltä ei kauhean moni ole pinnoja hakenut sieltä uudesta kaupungista, niin se nähdään nyt sitten ensi viikonloppuna, miten se onnistuu meille. Joo, näin teillä on kumminkin sitten taistelette just sitä 4 parhaan joukkoon pääsemistä. Siellä kumminkin 3 kärki on suhteellisen varma, että he ei muutu varmaan millään tavalla. Mutta sitten jos teillä on siinä 2-3 joukkuetta suht tasaisesti, kaikki tappelee samasta. Niin onko fyysistä peliä tietoa,
vai onko enemmän taitoa vai millä heväillä sä lähdet niin ensi viikkoa treenauttaa? No ei se mitään fyysistä ole ja sanotaan, että oikeastaan ne 2 ensimmäistä paikkaa on jo tavallaan jaettu. Ja sitten siitä 3., 4. ja 5. siinä on 3 joukkuetta. Me, UIK ja se Porin porukka. Että ihan normaalin pelin valmistautuminen ei siinä sen kummempaa, että se kenellä jalka liikkuu, niin pärjää tässä sarjassa. Se on niinku selvä. Liikkuuko Puputilla tänään jalkaan, kun hänkin painaa omiin 3+0 taululle? Sitten on tiettyjä roolipelaajia, joilla on omat vahvuudet. Ja jos sun toimisto on oma tuossa vastustajan maali edessä ja sä hoidat sen, niin se riittää. Okei. Joo, hei, kiitoksia sulle, kiitos vielä haastattelusta ja Api voisi tulla hakemaan tässä vielä parhaan pelaajan palkintonsa. No niin, kiitos. Kiitos. Terve. Terve. Vaimo päästi pelille. Juu, kyllä päästään aina. Kerran viikkoon. Ei onneksi olkoon, sä menit naimisiin viime viikonloppuna. Vaikuttiko tähän peliin jollain tavalla? Ei vaikuttanut ihan normaalisti ylikova alkulämpö Saarioinen tuossa 2 sillan ylitteen ja alkuun vähän hitaammin ja nopeutettiin tuohon loppuun ja sitten pikku lonkkien pyörittely ja takkia oli hallilla. Haluatko sä sanoa vielä jotain muuta? No, en tiedä, hieno oli pelata tänään toi Api ja Pupu 2 nopeita ketterää laituria siinä, niin hienoa kyllä tuossa sentterinä, ettei muuta kuin kauhean aloituksia ja kiekko eteenpäin, niin tulosta tulee. Juurikin näin. Hei, kiitos Kalle. Kiitos. Ja onneksi olkoon vielä. Kiitos.